Tervetuloa Ommelisen kaavojen pariin. Meillä Ommelisella on hieman erilainen tapa toteuttaa näitä meidän kaavoja ja me uskotaan semmoisen 5 kohdan ideologiaan. Ja 1. Meidän kaava-arkki sisältää kaikki sen vaatteen kappaleet. Eli siellä on molemmat hihat ja siellä on ehjät kokonaiset miehustat. Tämä sen takia, että sun ei tarvitse kaavoja piirtäessä yhdistellä vaatteen eri kappaleita ja pääset näin paljon helpommalla. Kohta 2. Kaava sisältää kaikki saumanvarat ja kaikki käännemarat. Ja tämä sen takia, että piirtäessä kaavoja tai leikatessa kappaleita, niin sun ei tarvitse huolehtia, minkä levyinen vaikka helmakäänne tulee ja mihin helmakäänteen sivut, mihin suuntaan ne menee. Helpottaa älyttömästi leikkuuvaiheessa. Kohta 3. Tämä Ommelisen käyttämä kaavapaperi on silitettävää. Eli halutessasi sä voit silittää tämän arkin suoraan siihen kankaalle, jolloin sä vältyt täysin kaavan jäljentämiseltä tai etukäteen leikkaamiselta ja muulta. Se on älyttömän näppärä tapa toimia. Kohta 4. Koska kuva kertoo enemmän kuin 1000 sanaa, saat meiltä kaavan mukana kirjalliset ohjeet ja lisäksi linkin ohjevideoon, missä me ompelemme sen vaatteen vaihe vaiheelta. Sillä tavoin aloittelevankin ompelijan on tosi helppo seurata sitä, että miten se vaate valmistuu. Voi pysäyttää nauhaa ja jatkaa taas katsomista sopivassa kohdassa. Kohta 5, eikä suinkaan vähäisin asia, on se, että meidän kaavat myydään tämmöisessä kaavalaatikossa, mikä helpottaa niiden jatkosäilytystä ja sitä, että jokainen kappale varmasti säilyy sulla täällä mukana. Eli kun oot leikannut kaavan, käyttänyt kappaleita, sä voit laittaa ne takaisin tänne laatikkoon ohjeen kerran laatikon hyllyyn ja sulla on varmasti jokainen pieni alavarakin säilössä sit seuraavaa ompelukertaa varten. Uskotaan, että näillä pienillä nikseillä niin ompelukokemuksesta tulee paljon parempi, helpompi ja kenties myös nopeampi. Tervetuloa tutustumaan. Kuten kaikilla muillakin, on Ommelisen kaava-arkilla monia eri käyttötapoja. Voit käyttää meidän kaavaa ihan normaalin kaavan tavoin, eli jäljentää sen haluamallesi kaavapaperille ja leikata sitten kankaalle. Toinen vaihtoehto on hankkia meiltä tätä silitettävää tyhjää kaavapaperia, jäljentää kaavakappaleet tälle ja silittää ne sen jälkeen kankaalle. Mutta ehdottomasti me suositellaan sitä, että rohkeasti kokeilet suoraan kaavan silitystä. Kaikista helpoin ja nopein tapa on silittää tämä kokonainen kaava-arkki suoraan kankaalle kiinni ja leikata sieltä sen jälkeen kaavan ääriviivoja pitkin se oma haluttu koko. Se on varmasti kaikista nopein tapa. Toinen helppo tapa on jakaa kaava-arkki näin kappaleisiin, silittää yksittäiset kappaleet kankaalle ja leikata sieltä se oma koko. Kokonaisen kaava-arkin silitykseen verrattuna näin säästyy hieman kangasta, mutta menee hieman enemmän aikaa. Voit halutessasi myös leikata arkin suoraan siihen sun omaan kokoon ja sen jälkeen silittää sen kankaalle, niin silloin säästät vielä astetta enemmän kangasta, mutta joudut tekemään hieman tarkemman leikkuutyön 2 kertaan, eli ensin kaavalle ja sen jälkeen kankaalle. Ja ehkä se suosituin meidän kaavan käyttötapa on seuraava. Eli koska usein kotona on hieman vähemmän tilaa ja pienemmät pöytäpinnat käytettävissä, niin voit halutessasi leikata kaava-arkit puoliksi. Esimerkiksi tässä etukappale keskiedusta poikki, jolloin voit silittää sen puolikkaan kaava-arkin kankaan taitteelle ja säästät näin tilaa ja sen jälkeen sulle jää vielä se kaavan toinen puoli ehjäksi sarjontakartaksi myöhempää käyttökertaa varten. Eli silloin pystyt huoletta leikkaamaan oman koon, silittämään sen kankaalle ja leikkaamaan sieltä sen oman koon ja se toinen puolikas kaavasta jää ehjäksi sarjontakartaksi. Sama onnistuu myös hihoista, koska hihat on aina identtisiä, niin voit silittää toisen hihan kaavan kaksinkertaiselle kankaalle ja sulta jää se toinen hiha
ehjäksi sarjantakartaksi myöhempää käyttöä varten. Tämä on ehkä se pidetyin meidän kaavan käyttötapa. Toivottavasti me saadaan myös sut vakuuttuneeksi tästä meidän kaavaideologiasta ja siitä, että kaiken voi tehdä mahdollisimman yksinkertaisesti ja aikaa säästäen. Kokeile silitystä rohkeasti ja tosiaan jaa se kaava osiin, jolloin sulla jää aina se ehjä sarjantakartta myös myöhempää käyttöä varten. Se, että sä jaat kaava-arkin suoraan osiin, säästää myös tilaa, koska kun tämä kaava-arkki sisältää kaikki eri kappaleet, niin se on myös iso. Niin kotona on hyvä jakaa se vaikka osiin, ja sitten sitä silitystä pystyy helposti toteuttamaan joko pöydällä tai sitten vaikka lattialla, vaikka levitetyn pyyhkeen päällä. Että etsi itselle sopiva tapa silittää tämä kaava. Moni kysyy myös, että kuinka usein se silitettävyys niin kuin tarttuu, että kuinka usein sitä silitettävyyttä voi käyttää, niin se vähän vaihtelee raudasta ja materiaalista riippuen. Et mitä pienemmällä lämmöllä saat sen paperin tarttumaan, sitä parempana se liimapinta säilyy myöhempiä käyttökertoja varten. Me on onnistuttu 5-20 silityskertaa, että aika usein se kyllä tarttuu. Ja sitten jos se liimapinta kuluu, voit käyttää kaavaa ihan normaalin kaava-arkin tavoin ja leikata vaikka kaavapainojen avulla. Toinen, mikä vaikuttaa siihen silitettävyyteen, on se materiaali. Eli jos silität vaikka merinovillalle, mistä irtoaa kuituja, niin silloin se saattaa vaikuttaa siihen myöhempään tarttumiseen. Mutta kyllä merinovillallekin silitetty kaava tarttuu useamman kerran. Mut ihanaa. Kysykää lisää, me varmasti teille vastataan, mutta onnea matkaan Ommellisen kaavojen kanssa. Me toivotaan teille ihan super paljon onnistuneita ompelukokemuksia ja iloa tästä upeasta harrastuksesta.